Juu, täällä on tosiaan 16 kuljettajaa me ajanut alle 18 ajan, kun ne tuolla viikolla tuntuu olevan vähän harvinaisempia. Eli todella kovaa on menty. Kuulemma noin puoli sekuntia parempi vauhti oli tässä kelissä verrattuna sitten tuohon viikolla olleeseen. Siellä nyt sitten muutama autoa vielä odotellaan. Ja tosiaan, kuten tuossa aikaisemmin jo mainitsin, niin 25 parasta saa pisteitä, tarkoittaen sitä, että 18 jannua jää pisteiden ulkopuolelle. Eikö sitä ainakin keskeyttäneiden jälkeen montaa ole siellä pisteiden ulkopuolella, jotka maalia ajaa? No, aina voidaan nähdä yllätyksiä. Sarjassa on tosiaan lentävä lähtö. Pari rivissä lähdetään tuolta. Katsotaan nyt sitten, aiheuttaako tämä minkälaisia ongelmia kuskeille. Koska joillekinhan tämä saattaa olla ensimmäinen kerta, kun lentävää lähtöä ottaa. Ovaalipuoleltahan tämä on tietenkin tuttu ja GT-puolelta yleensäkin, mutta useimmiten trelle-puolella ollaan näillä roadikisoissa nähty paikaltaan lähtöjä. No niin, eiköhän nyt katsota lähtöjärjestys. Eli ensimmäisessä rivissä Martti Pietilä ja Simo Holm matkin ruffeilla. Ja sitten toisessa rivissä Jari Lohtari, Christian Lindroth myöskin ruffeilla. Ja Eero Vuorenmaa, Jere Pääkkönen rivissä 3 ja taas ruffeilla. Neljässä rivissä löytyy ensimmäinen McLareni. Ensin on myös Matti Höylä ja Teemu Ivonen McLarenilla. 5. rivi Henri Backman, Lauri Kokkola, kummallakin taitaa olla McLareni, korjaan Ruff. Sitten 5. rivi Iiro Solman ja missä sen nimen, mutta kuitenkin 8. rivissä Joni Haagner McLarenilla ja Mikko Niemi Ruffilla. 9. rivi Simo Leppänen, Tarava. 10. rivi Henri Salmeen, Mikko Niittymäki. 11. rivi Mika Houtomäki ja Tero Dahlberg. 8. rivi Antti Tuominen, Joni Hakkarainen. 13. rivi Juho-Pekka Lammi, Akseli Salmi. 14. rivi Teemu Rytsy ja Tomi Ojala. 15. rivi Teemu Toikka, Marko Penttinen. 16. rivi Iikka Tiihonen ja Joni Rossinen. 17. rivi Joonas Hartikainen, Sami Sallinen. 12. rivi Teppo Remes ja Jani Petäjäniemi. 19. rivi Jere Vikki, Ari Alamutka ja Tomi Mäkinen ja Kai Törmänen rivissä 20. 21. rivi Uppola, Kattokari ja viimeisessä ruudussa rivissä Mikko Pieno ja Pietilä lähtee liikkeelle. Lohtari saa siinä Pietilän takanasta myös hyvän lähdön ja tuittaa saman tien siinä Holmin, joka tippuu kolmanneksi. Sitten kun tullaan ensimmäiseen muuttaan kärkijärjestyksessä Pietilä, Lohtari, Holm, Lindroth, Vuorenmaa, Pääkkönen, Höylä, Iivonen sinne hakee jo vähän jarrutukseen, mutta päättää, että parempi jättää se tuonne takasuoralle. Mäkki on tosiaan hyvä kulkemaan suoralla, joten ei hätää, kunhan tällä syherellä pysyy perässä, niin takasuoralla pystyy yllättämään ja poimimaan niitä sijoja sitten. Kisa on pitkä ja ei nyt ihan vielä tiedetä näitä voimasuhteita tuossa kilpailun tiimellyksessä. Tai jos tiedetäänkin, niin se on Aleksi, joka sen mielestä tietää. Ja siellä sitten menee ensimmäinen kuskin pinnalle. Kuka siellä menee? Sinne menee kärkikymmeniköstä toinen Lotus Emilian Vuorenmaa. Vuorenmaa pihalla, kyllä. Hän tippuu siellä 30 jotain. Tippuu siihen Teemu Rytsyn perään ja Rytsy oli siinä ennen tuota tilannetta niin siellä 27. Siellä tulee vielä muutama näin ohi. Nirossi nyt todennäköisesti kuittaa loppuun. Remes oli siellä 35. Katsotaan nyt sitten, kun maalinja ylitetään, niin mikä tää tilanne tulee olemaan. Ja siellä Iivonen ohitti McLarenin suoraan ja Matti Höylä josta 6. Sillä näyttäisi, että tää kärkikolmikko on nyt karannut jonkun verran. Siinä on pieni ero Lindrothiin, joka tulee sinne 4.
Siellä on ilmeisesti Leppäsellä ollut jotain ohjelmaa. Kyllä siellä Leppäsellä kurttuu tuolla keulassa. Tarkoitin vähän jo osui johonkin. Joo. Tuossa Chikanin jarrutuksessa yksinkertaisesti vaan unohtaa puoliksi jarruttaa ja teloo Henri Salmeenin sieltä sitten pois. Henri kisa siis. Henri hyvin matkassa siellä 19 pisteiden puolella siis oltiin ja nyt auto aivan ruudussa tuolla tasompalla varikolla. Ei ole hyvin mennyt Henrille Henrille tällä kaudella. Ei. Jos ei tule Optimizer Prota, niin tulee sitten jotain muuta. Ja toivotaan, että hänen onni tästä nyt sitten paranee. On nimittäin tiimin tulosvastuu tämän jälkeen sitten Teemu Rytsyllä, joka on siellä 27. Siinä on tosiaan ensikertalaisia trellekisoissa. Itse asiassa Rytsy on varikolla korjaamassa autoa. Ahaa, no sitten siellä on molemmat tiimillä siellä varikolla. Eli voidaan sanoa, että ei ehkä kaikkein paras aloitus tällä kaudella. Siellä Haakkeri edessä olivat niin tiukassa jonossa, että kaikki osui, varmaan 3 autoa osui peräkanaan toisensa. Niin tiukka jono oli ja Haakkeri nousi siitä yhden sijaan ohittaa Jari Kokkola. Ja on nyt siellä 9. Joo, siinä on Hagner tehnyt hyvää nousua, just sitä mitä tuossa puhuttiin, että raivokasta työtä heti alusta lähtien lähtenyt sieltä 15 ja on nyt siellä 9. Eli hyvää työtä tekee siellä, lähestyy kärkeä. Niin paljon tapahtuu, että en tiedä mistä tässä edes puhuisi. Kuitenkin kädessä Martti Pietilä Kusa Hajura on saanut tuohon Lottariin ja Holmiin, mutta tietysti suoralla Lottari ja Holm ottaa. Kiinnittäisin huomiota Jere Pääkköseen, joka lähtee just tekemään liikettä Christian Lindrothista ja katsotaan, saako 4. sijaan otettua tuossa Chikanin jarrutuksessa. On siellä sisäpuolella, jarruttaa vähän myöhemmin, pitää linjansa ja kyllä, Puikkelehti siinä edelle. Ja siellä sitten osuu Iivoseen, Lindroth osuu Iivoseen siinä jälkimainingeissa. Auto saattaa pysyä ehjänä. Joo, en usko, että siinä mitään vaurioita tuli. Vähän ehkä Iivonen säikähti tuossa. Joutui nurmukon kautta ajamatta. Joo, ja nyt siellä on taas Hagner vauhdissa. Siinä oli Höylällä ja Backmanilla vähän tilannetta päällä ja Hagner tulee sieltä ja näyttää kuittaavan molemmat. Aivan riitä Hagnerilla kuitenkaan tuosta Backmanista ohi, mutta Höylästä kuitenkin. Joo, ja Höylästä sitten tulee samalla myös Kokkola ohi. Todella tiukka juna tässä. On, siellä on tosiaan, näyttäisi olevan ihan sijasta 7 sijaan 16 kaikki samassa nipussa. Näyttäisi olevan McLaren ja jopa sinne spinnaa sitten. Siellä on iso kolari, monta autoa. Yksi lentää siellä, kuka se on? Lappalainen ainakin pyöri siellä katon kautta ympäri. Joo, Lappalainen ja sitten siinä taisi olla... Tiainen oli mukana ainakin tapauksessa ja Solmanin auto on aivan solmussa, eli tuosta ei nyt ainakaan tule mitään enää tuolla autolla etenemisestä hinuri paikalle ja auto varikolle. Katsotaan, saadaanko sille vielä mitään tehtyä. Joo, siellä myöskin tuo Niemen auto ihan rutussaan varmaan menee varikolle. Ei mene. Tähän oli kuitenkin siellä samassa rytäkässä mukana. Hänestä tulee varmaan nyt Hakkarainen ohi. Ja nyt on sitten Lohtari ajanut Pietilän pienen eron kiinni. Ja katsotaan pääseekö iskemään tuolla takasuoralla. Siinä näyttäisi 30 olleen eroa maalisuoralla, mutta nyt sitä ei enää ainakaan sen verrataan ole. Aivan perässä kiinni on Lohtari. Pystyykö tuossa suoralla sitten imun turvin hyvä ulostulo kummaltakin, eli saattaa olla, että jää ohitus näkemättä. Joo, ei ihan siinä... tästä riitä mitenkään järkevästi ohitukseen. Tässä pääsee ohi, jos uskaltaa ja osaa mennä. En usko, että Lohtari vielä tässä vaiheessa rupeaa riskeeraamaan mitään. Joo, mutta sieltä tulee nyt sitten Holm kurkkimaan sinne. Jos Lohtari ei riskeeraa, niin siinä saattaa olla nimittäin semmoinen tilanne, että Holm riskeeraa. Holm on aikaisemminkin nähty näissä trellekisoissa ihan tuolla kärjen tuntumassa, erityisesti tuolla Formula Mastersin puolella. Ja nyt kärkikahinoissa mukana myös täällä R-Factorin puolella.
Lohtarin tallikaveri Mikko Niittymäki nousee yhden sijoituksen, ohittaa siinä Penttisen Markona ja 21. Niittymäki itse asiassa on pudonnut tuolta top 10 tuonne siellä 21 edellisen kierroksen aikana. Eli tuo ohitus nyt oli vähän sellainen nimellinen. Mutta auto näyttää sinällä olevan ehjä, joten kilpailu on vielä pitkä. 6 kierrosta vasta ajettu. Niin saadaan nähdä, että miten tää tulee tästä kehittymään. Siellä Haakner on hyvin lähellä edessä olevaa Henry Backmania. Nyt voisi Haaknerin vaikka paukuttaa ohi tuolla McLarenilla, niin saadaan noita kilpa-autoja enemmän tonne kärkeen katuautojen sekaan. Sieltä lähtee oikealta ohittamaan Backman vähän siinä blokkaa, mutta ulkoalta lähtee Haakner kuitenkin yrittämään. Myöhäinen jarrutus, niin pääsee edelleen, mutta Backman pysyy rinnalla jarrutuksessa. Haakner jättää hyvin tilaa. Seuraava mutka Chicanessa kääntyykin oikealle ja Haakner pääsee edelleen ja siellä tulee Jari Kokkola samaan rakoon ja taitaa päästä ohitse Backmanista. Ja otetaanpa replay tuolta Joni Hakkaraisesta ja Juha-Pekka Lammista. Siellä oli nimittäin näihin Hakkaraisen nimeämiin Lesmo 1 ja 2 tultaessa pientä toimintaa. Siellä nimittäin Juha-Pekka Lammi tulee jarrutuksessa Hakkaraista kylkeen ja Hakkarainen spinnaa siitä sitten pihalle ja menettää harmillisesti tuon 15 sijansa, jolla ajo vahvasti pisteillä kiinni siellä oli. Hakkarainen on tosiaan nyt siellä 27 edellisen kerran, kun on menty maalilinjan ohi. Hakkarainen oli suunnilleen siellä 20 ennen. Korjaa oli 15. 15 tai 16 ennen tätä tapahtumaa. Kyllä, harmittavaa, että noin pääsi käymään ja Hakkarainen sieltä sitten saman tien on kuittaamassa Sallista ja parantaa asetelmia siinä. Yksi sijoitus pisteisiin olisi vielä ja Hakkaraisen vauhti on ollut ihan siedettävää tuolla keskikastissa, joten uskoisin, että hän tulee vielä tuolta kapuamaan tuonne top 20. Näin uskoisin. Siellä Mikko Niemi on keskeyttänyt vastikään kilpailu, että hän ei halunnut jatkaa sillä rikkimenneellä autolla. Joo, Niemi oli yksi näistä, joka tuohon lappalaisen autoon osui siinä isommassa rytäkässä ja semmoisella rikkinäisellä autolla ei täällä oikein sitten enää pitkälle pötkitä. Pietiläinen Lohtari Holm jatkaa tuolla kärjessä peesailua. Kukaan ei halua tehdä mitään ratkaisuja tai vaihtoehtoisesti ei pysty niitä tekemään. Päkkänen on siellä sitten siellä 4 vähän jäänyt. Ja Iivonen on tullut ohi Lindrothista ja noussut siellä 5. Lindroth on siinä tehnyt luultavasti jonkun virheen, koska on nyt 9 sekuntia kärjestä ja 4 sekuntia jo Iivosestakin. Kun hetki sitten hän oli siinä edellä vielä. Voi olla, että Lindroth löysi vähän tuossa tuommoisen rauhallisemman aukon ja otti vähän varovaisemmin, ettei vaan lähellä paista, mutta ongelma siinä vaan se, että takaa tulee Haakner ja se ei ole koskaan mitenkään turvallinen vaihtoehto. Kyllä, siinä on parempi miettiä, että haluaako tulla maaliin vaiko taistella sijoituksesta Haaknerin kanssa. Eli sen saa ihan itse päättää, kumman valitsee. Vähän näyttää siinä Lindrothilla lipsuvankin ja Haakner saa hyvän ulostulon tuosta chicanista ja luultavasti lähtee haastamaan tuohon viimeiseen. Ei lähtenytkään itse asiassa, vaan jättääkö sitten tuonne ensimmäiseen mutkaan tuon ohituksen. Tai ekaa mutkaa tai viimeistä takasuoraan jättää. Tuossa olisi voinut kyllä Haakner hyvin vetää sinne sisälle, mutta jostain syystä Haaknerilla joskus ajatus toimii ja jättää sen vaikean liikkeen tekemättä. Joo, siellä on yleensä, että missä Haakner, siellä tapahtuma. Eli hyvinkin viihdyttävä kuljettaja näin katsojien kannalta taatusti. Tällä hetkellä tosiaan top 10 on Pietilä, Lohtari, Holm, Pääkkönen, Iivonen, Lindroth, Haakner, Kokkola, Backman ja 10. Höylä. Ja näyttää siltä, että tää pakka on aika tiivis taas tuolta sieltä 6 tuonne siellä 11 ja sitten on toinen pitkä letka sieltä 13 ihan tuonne sijalle 26 asti tai 27. Ja
Haagner nyt sitten tylysti vaan. McLarenin suoravoimalla menee ohi Lindroth. Ei siinä juuri mitään mahda sieltä sitten pistää nokkansa rinnalle myös Kokkola. Ja samalla kun Kokkola siinä pistää Lindrothin rinnalle nokkaa, niin Bachmann koittaa sieltä tulla. Eli melkoista kolmiodraamaa on tarjolla täällä nyt. Ja tuon kaiken seurauksena sitten Haagner pystyi karkaamaan jo aika lailla ja nousi sijalle 6. Mikä on hyvä Haagnerin kannalta. Siellä menee itse asiassa Lindrothi pitkäksi ja menettää monta sijaa. Ja menee tässä nurkanteen kautta, josta Kämmer yleensä antaa slowdownia. Ja sitten siitä hävitään vielä lisää sijoja, kun siellä vielä takana tulossa aika moni jono kuskia. Katsotaan ottiko. Sitten viimeisestä pistesijasta käydään aika kovaa kamppailua. Siellä on Teppo Remes, joka miehittää tuota paikkaa. Siellä 25 ja hänen perässään Joni Hakkarainen hakee tuolla Sissä ohitusta. Katsotaan malttaako mies olla menemättä ohi. Kumpikin ottaa hyvän kiihdytyksen tuonne ennen niin sanottuja lesmoja. Ja katsotaan nyt sitten lähteekö Hakkarainen haastamaan niihin vai jättääkö tuonne takasuoralle aika vintikkaa, tippaa jää jarrutus. Ja selkeästi nopeampi näyttäisi Hakkarainen olevan. Hyökkää jarrutuksessa oikein kunnolla, niin lähellä on, että kyllä taatusti innolla nyt mennään. Joo, vähän huono tulos tuli Hakkariselle, kun jo joutui melkein väistämättä ja perään, mutta voimalla pitäisi kyllä riittää vauhti ihan helposti. Kyllä, ja ihan selkeä etulyönti nyt tähän näin nokka rinnalle ja jarrutuksessa vaan tylysti ohi. Hakkarainen ottaa siitä nyt sitten viimeisen pistesijan haltuunsa. Siellä Iivonen on vetänyt pihalle tai jotain muuta tapahtuu, katsotaan. Nähdäänkö replaystä. Itse asiassa siellä myös Kokkolalle tapahtui jotain. Iivonen meni hänestä ohi takaisin. Tähän tossa itse asiassa tapahtuu. Iivonen vetää vaan T1 ensimmäisessä mutkassa, vähän lähtee perään hakemaan. Menee vähän nurmikolle, onko itse asiassa seinään ollenkaan. Lähellä ainakin käy, mutta ei täällä ihan osua. Itse asiassa siellä Kokkola tuli myös ensimmäisen mukaan ihan nurinkoetti läpi ja otti slowdownin ja päästi sitten porukkaa ohitse. Ja nyt kun katsotaan näitä tiimien nimiä tuossa tosiaan Hakkarainen puhelin, niin herrahan ajaa tosiaan The Greatest and Best Team in the World Tribute tallissa Joni Rossisen kanssa. Ja heillä on aika mielenkiintoiset nuo autotkin, mitä tuolla radalla ollaan nähty. Eli pitää melkein kysyä Hakkaraiselta, että mistä tämä tiimin nimi tulee, niin luontaa yhdessä. Koska hänellä olisi tarina siitä kerrottavana tuolla lähetyksen jälkeen. Nyt siellä lähtee Iivonen haastaa aika hyvin Toikkaa. Menee melkein nurmikoiden kautta, joku menee menemään ohi, että väistää osumaan. Viimeisessä mutkassa rinta rinnan. Pitää vielä vierekkäin auto. Nyt saa kyllä Toikka sen verran paremman ulostulon, että pääsee sitä ulkokautta takaisin vai pääseekö? Ei pääse. Ja melkein osuvat uudestaan, mutta kyllä Iivonen pääsee ohitse. Mutta siinä sitten odottaa heti heidän takana Hardikainen ja Rossi. Ja siellä joku polaroi, todella kova polaroinnin ääni kuuluu. Timo Leppänen seinässä. Otetaanpas replay. Eli siellä tulee Leppänen, tulee näitä viidenteen mutkaan. Siinä etenkin vaan lähtee noissa Sissä vähän perään hakemaan ja ei saa käännettyä mutkaan ja peräältä seinään ja keskeytys. T1 kutsui. Tää on T1 on vahtaa Simoa tällä kertaa. Näytti siltä, että auto oli hieman poikittain, kun hyppäsi jarrulle ja siitä sitten kanttarin päälle, joka johti sitten siihen seuraukseen, että mies oli ympäri ja seinässä ja kilpailu näyttää jäävän siihen tarvista, sillä Simo oli sijalla 15, eli hyviä pisteitä olisi ollut tarjolla. Ai siellä on ihan katolle on Tiihonen ja Toikka. Toikka myös pihalla. Äskeinen taistelupari siitä. Joo. Siellä tulee Tiihonen ja Toikka. Toikka aika kaukana Tiihosesta. Ja siellä menee Tiihonen pitkäksi. Toikka sitten menee vähän sisälle. Ja sitten osuvat Tiihosen auto osuu seinään ja siitä menee sitten katolle ja hiekalle. Aika kaukaa tuli kyllä tuo osuma. Toikka jatkaa matkaa ja Tiihosen kisa näyttäisi olevan sitten siinä
Katollaan oleva auto ei hirveästi kulje. No ei siinä varmaan pahemmin toikalla kuitenkaan tehtävissä, kun täysillä tullaan jarruihin ja yritetään saada se auto suunnilleen kääntymään sinne mutkaan, mutta ei se sitten vissiin kääntynyt tarpeeksi. Näyttäisi siltä, että nämä pakat ei hajoa nyt millään. Aina kun muutama sieltä välistä poistuu, niin siihen tulee muutama lisää. Ja nyt on sitten Hakkarainen ja Niittymäki äärimmäisen lähellä. Ai siellä menee Pietilä pitkäksi ja Lohtari kärkeen. Pietilä menee ensimmäisessä matkassa pitkäksi, ei kuitenkaan asu seinään. Mutta joutuu oikomaan tuossa, katsotaan miten paljon hän häviää siinä. Ja siinä ainakin 3 sekuntia. 3 sekuntia häviää Lohtarille, se on aika vaikea ero ottaa kiinni kuitenkin tämän tasoisessa kisassa. Joo, ja varsinkin kun tuo kärkikolmikko on tuntunut olevan aika tasaveronen. Siinä tosiaan sitten tuli vähän rangaistusta vielä tuon ulosajon lisäksi, niin sen takia jäi noin paljon. Nyt sitten nähdään mikä on Lohtarin ja Holmin vauhti puhtaalla radalla. Miehethän on tuossa Pietilän perässä olleet jumissa. Niin on siinä saattanut olla niinkin, että takana olevat on vaan säästetty. Toisaalta kun Pietilä on kyseessä, niin en usko, että siinä on säästetty tippaakaan, vaan kaikki on mennyt ihan kunnon vauhtia. No ainakin Pietilä mennyt täysin, mutta Lohtari ei voinut säästää bensaa. Se tietysti lyhentää tuota varikkokäyntiä huomattavasti, jos sitä onnistuu säästämään kunnolla. Joo, täällä on vissiin ihan hilkulla, että tarvitaanko tuolla ruffilla 40 litraa vai 35 litraa. Taitaa 5. mukaan Saravonkin viedä. Sarava tuli tonne 5. mutkaan McLarenilla, joka ei ole niin hyvä kanttari. Hän siitä kiertelee hyvin kanttarit. 5. mutkaan hänen edessään oli joku kuljettaja. Tero Dahlbeck meni jostain todella hitaasti Saravan edessä. Sarava on hänen perään pinnaa. Ja lähtee takaisin liikkeelle. Auto on kyllä jo ihan tuossa, vaikka aika pieni ryhmä siinä kuitenkin oli. Ei voi mitään. Joo, näyttäisi aika vinhon tosiaan etenevän tuolla McLaren. Siellä itse asiassa Joni Hakkarainen varikolla. Aikanesti ohjaa, että päästä muista ohi. Veikkaan, että siinä on tapahtunut jotain. Hän nimittäin oli tuossa aivan Niittymään perässä hetki sitten kiinni ja nyt edellisen kerran, kun sieltä on menty Mallinjan yli, niin siihen on myös Remes ja Sallinen tullut perään. Katsotaan, käyn tarkistamassa tilanteen. Kyllä Hakkarainen on vaan ihan omatoimisesti päättänyt tulla varikolle. Hän aloittaa varikkopelin tuolla pisteellä olevien osalta. Tässä on 16 sekuntia hänen stoppinsa pituus. Pettilä lähtee ohittamaan Ojalaa sijasta 17, ei pääse ohi näin, niin siellä tulee Hartikainen rinnalla ja siellä tulee Hakkarisen tallikaveri Joni Gates Rossinen nytten Hartikaista ohi viimeisen mutkan ja sieltä myös tuleeko Salmi, ei pääse, mutta Salmista sitten tulee Niittymäki ohitse. Salmi joutuu vähän väittämään Hartikaista. Joo, hyvää vääntöä tosiaan ja näyttäisi siltä, että Rossinen hyvin poimi tuossa, käytti tilannetta hyväkseen, kun edessä oli vähän häslinkiä. Pisti vaan nokan sisään ja poimi nuo sijoitukset sitten. Siellä on Hakkarainen äärimmäisen hyvään väliin. Siellä on nimittäin aivan puhdasta rataa, ties kuinka paljon. On tullut just siihen Lohtarin eteen ja jää kierroksella tässä nyt, mutta tulee saamaan sen sitten takaisin, kun kärki tuolta varikolle menee. Remes kävi varikolla ja 14 sekuntia oli hänen stoppinsa pituus. Joo, Renes oli siinä Hakkaraisen takana hetken verran. Katsotaan. Kyllä, siellä menee Simo Holm kärkeen tuossa, kun Lohtari joutui Hakkaraisen takia vissiin hieman nostelemaan. Ja kyllä, Holm siirtyy kärkeen ja johtaa tätä kilpailua nyt sitten. Ja kolmas johtaja tässä kilpailussa. Vähän huonoa paikkaan kyllä tuo Hakkarainen varikkokäynnissä jälkeen joutuu. Että joo, olisiko siinä sitten kannattanut jäädä ulos? Vai odottiko hän sitten? Siinä oli kuitenkin tuo jono, missä esimerkiksi Akseli Salmi, Hartikainen, Niittymäki, Rossinen ja Penttinen on. Hän ajatteli, että pääsee siitä sitten ohi, kun käy aikaisemmin varikolla. Hakkarainen onnistui pitämään Remeksen takanaan pysähdysten aikana, vaikka pysähtyikin hieman hitaammin.
Nyt siellä on Pihlaja varikolla. Pihlaja sieltä 10. Eli ensimmäinen 10 parhaan joukon kuljettaja. Hänen stoppinsa pitäisi 18.1. On hitain näistä. Ehkä nyt siellä käy. Kuppalan eteen. Hyvä väli hänelläkin. Siinä on Mäkinen hänen edessään ja Alamukka sitten Mäkisen edessä. Hei, tuolla on Lindrothille käynyt jotain. Itse asiassa 5. mutkassa. Tässä mutkassa, joka on nyt vienyt aika monta kuljettajaa. Siellähän Lindrothkin vetänyt seinään. Ihan oma-aloitteisesti. Juu, näyttäisi siltä, että nyt näyttäisi noita kärkitiimeiltä olevan jokaiselta toinen kuljettaja pihalla. Davistola näytti aluksi hyvältä ja oli kummatkin top 5, samaten Lotus Emilialla. Ja nyt on kummallakin sitten yksi kuljettaja käytännössä kisasta ulkona. Siinä on ottanut tuo Pietilä pikkusen kiinni noita järkiveijereitä. Juu, se ero oli siinä päälle 3,5 sekunnin sen rangaistuksen jälkeen ja nyt on enää 2,6 sekuntia. Siellä Haakneri lähtee ohittamaan Henri Backman ja Backman on päässyt jossain vaiheessa Haaknerista ohi. Haakneri lähtee niin ulkokautta hakemaan ohitusta, mutta siinä tietysti suorallaan tommonen pieni mutka. Haakner saa niinku sisällinen siihen ja pääsee ihan heittämällä ohitusta. Siinä ei ole Backmanille mitään sanottavaa, että yrittääkin nyt jarrussa vähän hakea, mutta ei riitä niin ei riitä. McLaren on puhunut. McLaren on kuitenkin kilpa-auto, se kulkee suorin kovaa. Mutkilla niin väliä. Ja Haakner tällä hetkellä tosiaan McLaren kuljettajista parhaimmalla sijalla 5. Saas nähdä sitten, mitä tämä tasapaino tulee olemaan siinä vaiheessa, kun siirrytään noille vähän nopeammille radoille, jossa McLaren on oikein kunnon iskussa toisin kuin täällä, joka niin pompitaan kanttereiden yli ja on tiukkaa mutkaa ja niin edelleen. Interrossa on sellainen paikka, missä McLaren on aivan ohi luvuillaan, eikä Ruffella ole paljon mitään sanomista. Joo, McLaren on semmoinen todella oikeasti hyvä auto ja jos ei vaan kanttereista tarvitse välittää ja Interlagos on juuri semmoinen rata, jossa on myös hyvin tuoria ja kantterit on matalia. Ajomista siellä viimeistään. Vielä viimeistään McLaren kuuluu, mutta siellä tietysti viimeinen kisa, seuraava kisa on tuolla Silverstoneissa 2 viikon päästä. Sielläkin luulisi, että McLarenilla on vähän parempi vauhti kuin mitä se täällä on. Kyllä, pitkiä suoria ja matalia kanttereita. On kyllä tuo Haaknerin nousu ollut todella kovaa. Mies oli nimittäin aika-ajoissa vasta sijalla 15 ja ajaa tällä hetkellä sijalla 5. 10 päänahkaa otettuna. Ja siellä Pihlaja on pihalla. Siellä on joku toinenkin mennyt pihalle tossa. Kuppala kävi varikolla 20 sekuntia. Törmänen on myös käynyt varikolla 22,5 sekuntia. Me näitä stoppeja nyt ruvetaan näkemään pikkuhiljaa. Joo, siellä Antti Tuominen tuli 10 parhaan joukosta varikolla. Katsotaan nyt sitten, mihin tuo hänen stoppinsa riittää. Sehän laskuri valitettavasti hyytyi. 13,8. Kyllä, nopein stoppi tähän mennessä. Nopeampi kuin Remeksen 14,3. Katsotaan mihin yltää sieltä. Tulee siihen Ari Alamutkan eteen. Valitettavasti vähän siinä on letkaa edessä. Siinä on nimittäin Vikki, Ojala ja Toikka. 3 letka siinä hänen edessä ja hän joutuu aivan kisatilanteesta sitten ajamaan heidän kanssaan. Joo, pitää Tuomisen toivoa, että siitä jatkat menee melkein heti varikolla. Ei tässä kuitenkaan montaa minuuttia ole, kun kaikilla toisen varikko pysäys joka tapauksessa eteen. Kyllä vain kilpailun pituus on tosiaan 45 minuuttia ja on arvioitu, että noin 30-35 minuutin kohdalla kaikkien on pakko pysähtyä. Oli sitten liikkeelle McLarenilla tai Ruffilla. Siellä Pietilä menee nurmille pitkin, ihan miten sattuu. Mihin auto on aivan kierrossa. Siellä on ensimmäisessä mutkassa taas käyty
vähän haukkumassa nurmea tällä kertaa kaiketi seinääkin. Kyllä, siellä on käyty seinässä asti oikein kunnolla. Ja Lohtari on sitten tehnyt uuden stoppiennätyksen 12,4 sekuntia kärjestä varikolle, nopeata varikkotoimintaa ja takas radalle. Just sitä toimintaa, mitä kilpailun voittoon tarvitaan. Juuri sitä toimintaa, mitä Lohtarilta ei odoteta varikolla. Niinpä. Yleensähän Lohtari on näitä pitil eka, pitil vika miehiä. Mutta tällä kertaa näytti sitten kaikki varikko-onni menneen putkeen. Mies ei spinnannut sinne mennessä, eikä myöskään sitä ulostunnasta. Osui jopa ruutuun. Eli melkoinen ihme. Nähdään Lohtarilta tämmönen suoritus. Ja siellä Haaker on tehnyt joku virhe, siellä meni Iivonen ohi ja se on mennyt Höylä ja Backman. Itse asiassa Höylä ohitti oli Backman ja Backman osuu Höylän perään, melkein osuu Höylä Iivoseen. Ja sitten Haakeri tulee ulkoilta ohitse. Pääsikin vielä Höylästäkin tässä pääsuoralla. Itse asiassa pysyy ulkopuolella tämän koko mutkaa ja sitten joutuu Höylä hidattamaan ja sitten löysi Backmanin takaisin ohi. Siinä McLaren nousi 2 sijaa kumpikin. Kyllä. Se on otettu takas nyt sitten, mitä siinä menetettiin. Iivonen siellä 3, Hagner siellä 4, käytännössä reaalisijat 4 ja 5, koska sieltä Lohtari poistui varikolle. Ja nyt on sitten Pääkkönen varikolla sieltä 2. Eli Simo Holm jatkaa nyt sitten yksinäisenä tuolla kärjessä matkaa. Katsotaan mihin asti hänen kulkunsa riittää. Ajaa luultavasti siihen asti, kunnes bensa loppuu. Ei pari kiekkaa vielä pääsee. Päkkösellä äärimmäisen hidas toppi, 22,8 sekuntia, mikä on melkeinpä hitain tästä porukasta, joka nyt on varikolla käynyt. Nyt siellä on paljon miehiä varikolla. On Niittymäki, Salmi, Penttinen, Dahlberg. Joo, nyt on oikein ruuhka. Melkein kaikki tulee varikolle nyt. Katsotaan pääseekö Hakkarin Rossista ja mihin varikolle siinä melko lähellä Rossin perää. Hakkaren tulee itse asiassa ensimmäisen mutkaan ja siinä tulee Gage ja Chambers peräkkäin. Eli Rossinen Hakkara. Ja Rossinen on edellä. Siinä on tosiaan The Greatest and Best Team in the Worldin kuljettajat peräkkäin. Niin sanottu tribuuttitiimi. Ei sitä koskaan saa tietää, mille tiimille se on tribuutti, mutta eiköhän se sieltä kysymällä selviää. Siellä Höylä ja Lammi varikolla. Höylä tosiaan oli siinä 4. siellä ennen varikkokäyntiä. Jossain Tuominen ehkä tulee hänestä ohi sitten varikkokäyntiä aikana. Aika lähekkään tulevat ainakin. Sen myötä. Höylä pääsee juuri Tuomisen ampa eteen. Sillä tapahtui itse asiassa aika mielenkiintoinen tilanne tuolla. Tuominen ajoi nimittäin varikolle menevän Viikin perään. Ja saan nyt sitten nähdä vaurioita, kun miesten autot millä tavalla, nimittäin vauhtia oli melko lailla. Vikki yritti hidastaa varikolle ja Tuominen oli aivan perässä kiinni. Ja ainakin Vikin auto näytti menevän vähän vinossa tuolla varikko suoralla. Ja nyt sitten kilpailun kärkikuljettaja Simo Holm varikolla. Katsotaan pääsekö Lohtari ohi vai pääsekö Holm karkuun. Yleisesti tuntuu olevan sääntönä se, että renkaita tällä autolla ei oteta. Vaan lyödään vaan tankki niin täyteen bensaa kun mahtuu ja matka jatkuu. Holmin stoppi 14,5 ja Lohtari ohi. Myös joo, 2,5 sekunnin erolla Lohtari Holmi eteen ja Holmi joutuu vielä väistämään jotain hidasta kuljettajaa. Eli Iivonen on tällä hetkellä ainoa kuljettaja, joka ei vielä ole pysähtynyt. Joo, Iivonen on ainoa tällä hetkellä. Ja tuossa alussa, kun hehkuteltiin sitä, että Daviston kuljettajilla menee äärimmäisen hyvin, niin tällä hetkellä miehet on molemmat käytännössä kilpailusta ulkona sijoilla 30 ja 31. 29 tai 30 autoa siis vielä mukana, koska Teemu Rytsi tuolla vielä raahautuu tuolla raadalla. Mutta on keskitys vielä, niin Rytsikin saa sieltä pisteitä. Näyttää siltä, että Hakkaraisen taktiikka on Penttinen seinään ensimmäisessä mutkassa. Kyllä sieltä Hakkaraisen edestä spinnaa juurikin
hyvällä sijalla oli ja nopealla stopilla oli myös selvinnyt sieltä. Eli kaikki näytti hyvältä siinä, mutta valitettavasti auto näyttää nyt olevan sen verran rikki, että varikkokäyntiset on taas edessä. Mä en tiedä, tässä vaiheessa kisa, jos ratti ottaa suoraan eikä lihapullia ja muita ruokalajikkeita tuolla raalle heitetä, niin ja se menee maaliin ja siellä Hartikainen pitää seinään viidessä, mutta se Hartikainen juuri siitä Penttisen edestä seinään. Joo, nyt näyttää kyllä olevan iso karsinta päällä. Viides mutka tuntuu olevan aika semmoinen rankka paikka, kuljettelee siellä kantokari ohittaa Kokkolan sijasta 25 ottaa viimeisen pistesijan haltuunsa. Siellä Kokkolan stoppi on kestänyt 31 sekuntia, että siellä on jotain mennyt kyllä Kokkolan vielä. Ja siinä sitten Breaking Ruffin autot siirtyy Penttisen edelle, joka ajaa tosiaan Rough Pace Racingissä. Siinä on nyt sitten molemmat tiimin miehet peräkkä. Sallinen ja Höylä siellä 14 ja 15. Ja jos sama tahti jatkuu, niin tuo Ryksyn monta kiekkaa perässä oleva raahautuminen saattaa jopa kannattaa, jos sieltä vielä tarpeeksi niitä enemmän tulee. No, aika epätodennäköistä kuitenkin tässä vaiheessa. No joo, koska Rytsy ei kerkeä ehkä niin monta kerrosta enemmän. Kyllä, 9 kiekkaa perässä. Siellä Penttinen vetää varikolle. 22 kuskia vielä johtokierroksella. Siellä on Lohtari kohta ohittamassa Dalperia, joka on tosiaan siellä 22, hänen edessään Vikki ja siinä samassa junassa hänen edessään Ojala. Höylä seinässä. Breaking Ruffin auto seinässä ja keskeyttää kilpailun, ottaa replay hänestä. T5 koitui taas kohtaloksi. Joo, hän menee vähän pitkäksi menee vaan viides, mutta siinä pomppii kanttereiden yli eikä Höylä pysty pitämään autoa hallinnassa. Teine kutsuu. Olisikohan tässä nyt käynyt niin, että kuluneilla renkailla kun haettiin vähän lisää bensaa, niin auton tasapaino on muuttunut vaikeammaksi, sitä kautta sitten ei pysy kuskella oikein lapasessa. Tuo T5 ja sitten chicane-jarrutus tuntuisi olevan ne yleisimmät kohdat, missä kuljettajat tekee virheitä. No siinä tietysti tuo, ainakin Hakkarainen sanoi tuossa harjoitusten aikaa, että keli on aiheuttanut sen, että auto on paljon yliohjaavempi. Mitä se on ollut tuossa kun reinannut. Että se voi tietysti olla se, mikä tekee autosta vaikeamman ajaa muutenkin. Ja sitten kun renkaat kuluu ja tähän balanssi muuttuu, tankkaa sitä bensiiniä lisää, niin sitten teine kutsuu paljon helpommin. On kyllä todettava, että tuo Hakkaraisen aikainen stoppi on hyvinkin poikinut tuolla sijoituksia. Mies on nimittäin tällä hetkellä siellä 11. Kun on tosiaan lähtenyt tähän kilpailuun ruudusta 24 ja kävi siellä sitten paljonkin huonommilla sijoituksilla kolaroinnin takia osui tosiaan Juha-Pekka Lammin kanssa yhteen. Ja siinä vielä Rossinakin hänen, ja Rossin aivan hänen perässä hänen tallekaverinsa. Juu, Hakkarainen on mennyt sitä Rossisesta ohi. Edessä oleva Haltamäki vetää sen verran kovempaa vauhtia, että päätä jälkeen sijoille, ellei siellä taas tapahdu kolareita. Lohtarilla on nyt ruuhkaa. Lohtarilla on ruuhkaa, he on ottanut jonkun verran kiinni, mutta tämä ruuhka tulee myös Holmille. En kyllä tiedä, miten näiden edessä olevat pystyvät ajaa noin hiljaa kaasupaisseettissä painossa, eikä ajaa perään niissäkin. Siellä Holm on edellisellä kierroksella ajanut 0,7 sekuntia tuota eroa kiinni. Eli jos sama tahti jatkuu, niin saattaa olla vielä pieni mahdollisuus, että kerkeäisi haastamaan, jos noin varikolta korjaan, siis kierroksella jäävät eivät aiheuta mitään ongelmia. Siinä on Ojala ja Dalperi hänen edessään. Siinä ei varmaan Ojala päästään nyt ohitse. Mutta siinä on nyt kuitenkin tuo Holm hävinnyt jo tällä kierroksella sen puoli sekuntia. Toki hän saanut tuosta imut Dalperista takasuoralla, mutta ei se monta kymmenestä auta.
Eikä Dahlberg välttämättä päästä häntä sillikään ohi vielä tässä vaiheessa. Vaikka McLarenien panos tuolla aikaa, jossa ei ollutkaan kovin vahva, niin kilpailussa se on tuntunut olevan sitäkin vahvempi. Nimittäin Iivonen ja Haagner on tällä hetkellä siellä 3 ja 6. Vaikka Meteritallissa ajaakin, niin heillä on sama auto ja kulku on kummallakin ollut äärimmäisen hyvin kohdallaan. Ei voittotaistelun vauhtia, mutta semmoista tasaista tulostahtia. Eli ehdottomasti, jos ne sijat miehillä pysyy, niin loppukaudella pystyvät taistelemaan mestaruudesta, koska radat sopii paljon paremmin McLarenille. Joo, nyt sitten Holm kuitenkin sai loppujen lopuksi Lohteria kiinni tuossa loppukierroksesta. Olisiko tuo Immu sitten auttanut sen verran tuossa takasuorilla, että Lohteri on nyt 1,7 sekunnin päästä Holmin edellä. Ja tällä hetkellä 1,4 kokonaan ottaa Holm kiinni ja tää alkaa jo semmonen etäys, että siinä alkaa jo Immu puremaan tuossa takasuoralla, että voi olla, että Holm ottaa vielä Lohterin kiinni. Ja sitten tietenkin voi olla semmonenkin, tuo Lohterin stoppi on nimittäin ollut äärimmäisen nopea, niin on olemassa tietenkin semmonen mahdollisuus, että Lohteri olisi tankannut vähemmän ja joutuu nyt säästämään bensaa. Koska Holmin stoppi on ollut 2 sekuntia pidempi. Melkein kaikkien muiden. No nyt saattaisin veikata, että siinä olisi jopa jotain tällaista, koska Holm saavuttaa todella runsaasti nyt tässä viimeisessä mutkissa. Muutama kierros tässä jäljellä, kello tikittää 45 minuuttiin. Ja kun aika on täynnä, niin silloin tullaan maaliin. Joo, siinä on nyt noin 5 kierrosta aikaa. Ja siellä joku on poikittaa tuossa Niittymäki. Lohterin tallikaveri poikittaa jää kierroksella. Edellisellä kierroksella Holm saavutti Lohtaria 60. Nyt on hirveä tappo päällä. Joo, 17.3 se on nopeampaa mitä Holma jo aika ajossa. Että nyt mennään täysillä. Saattais olla jopa kilpailun nopeampia kierroksia. 17. No, katsotaan. Joo, se oli Holmin nopein kierros. Ja olisiko jopa kilpailun nopein kierros? Jos ei nyt listat vähemmän ole paikkaansa poissa pitäviä, niin tuo oli nopein kierros tässä kisassa. Näin vaikuttaisi olevan. Tässähän saadaan vielä kunnon mättöä, jos kello on suosiollinen ja siellä näyttää sitten Lohterille tulevan vielä edestä vähän ruuhkaa sinne Hartikainen edessä meinaa spinnata ja antaa sitten nätisti tietä. Ja sama aukko menee Holmetta. Tasainen kumpikin, mutta nyt kyllä Lohteri veti parikymmentä nopeammin tämän kierroksen. Myöskin vetää 17.3. Itse asiassa taisi olla kilpailun nopein kierros sitten Lohterille. Että kumpikin vetää aivan rajoilla. Kyllä. Ajoi tosiaan 13.5 ja 17.5 ajoi Holm ja 17.3 ajoi Lohtari. Eli olisiko sinä nyt sitten sen verran saanut Lohtari pensaa säästettyä tai miten nyt ikinä onkaan ollut ongelmia, että nyt voi taas painaa täysillä. Ja siellä taas on hidas tuossa Lohtari edessä, päästää Lohtari ihan hyvin ohi. Päästääkö? Se oli Toikka, joka oli siinä edessä ja kyllä Holmkin menee samasta aukosta. Nyt taas Holm on ottanut vähän kiinni tätä Lohtaria parikymppää alkukierroksen aikana. On kyllä hurja vauhti tällä kärkikahjolla, nimittäin eroa Iivoseen on 21 sekuntia. Ja Iivonen vetää melkein sekuntia hitaampaa koko ajan. Kyllä, ja Iivosella sinne perässä sitten Backman nätisti seuraa ruffillaan. Ei ole mitään asiaa ohi, koska edessä menee oikea kilpa-auto, eli McLaren. Tuon kärkikaksikon jälkeen siellä näyttäisi seuraava taistelupari olevan Pääkkönen ja Haagner sijasta 5. Katsotaan mikä heidän kierrosaikansa. Edellinen kierros Pääkkösellä on ollut 20.4 ja Haagner hänen perässä on tykittänyt 17.9. Eli siinä on otettu aika runsaasti nyt kiinni. Ja joo, siinä on Pääkkösellä jotain tapahtunut varmaan edellisellä kierroksella. Kyllä, siinä on ollut jotain ongelmia. Varmaan kierroksella ohitettavia tai minkä kanssa ikinä onkaan. Lähtötarkistellaan se jossain vaiheessa, jos viitsitään, mutta nyt on sen verran kiihkeä taistelu. Tuolla menossa Hagner pääsee luultavasti yrittämään tuohon ensimmäiseen mutkaan. Lähtee, pistää nokan sinne rinnalle. Kyllä, ensimmäisen mutkan jarrutuksessa siirtyy sisälle ja Pääkkönen koittaa puristaa, ajautuu kanttarille ulkopuolella, saa seivattua ja pidettyä auton
suorassa ei mennyt tuonne seinään niin kuin Pietiläinen, tai Pietilä. Kämmerän tapenaltti. Joo, Kämmen rankaisee saman tien ja siinä on sitten heti perässä, tai no eihän ne itse asiassa ollutkaan haastajia, olivat kierroksella ohitettavia vaan siinä takana, eli menetti yhden sijan, jonka olisi muutenkin menettänyt, ja kun kilpailu on, nyt viedään melkeinpä viimeistä kierrosta, niin saattaa olla niin, että siellä on vikki ympäri spinnannut tuolla tupla oikeassa. Vesmoissa. Niin sanotussa Vesmoissa kyllä. Nyt on Holmo lähellä. Hän ajoi viime kerralla 17.81. Tällä kierroksella varmaan myöskin riittää kuva ajoi 7.3. Nyt on aivan tuossa ohitusetäisyydellä. Kierroksia on 3 maaliin. Jos tahti jatkuu, niin pääsee takasuoralla yrittämään ohitusta. Joo, tuossa aivan kun perässä ajaa, niin siinä alkaa vähän niinku joku dirty eri tapa ainakin vaikuttamaan. Tästä se vaan on se, että ei näe mitään. Ei näe mitään, niin sen takia ei ihan perässä ei mennä vaikeaa, mutta nyt on kyllä Holm niin lähellä, että varmasti lähtee yrittämään, jos saa hyvä ulostuma tuosta Lesmo 2. Se on nyt viimeinen paikka käytännössä yrittää. Takasuoralle lähtö, kummatkin saa hyvän lähdön. Sen verran kaukana on Holm, että saat nähdä riittääkö. Riittää. Hyvä ulostulo, kova imu. Nyt katsotaan kummalle puolelle lähtee sinne pistää ulkopuolelle, itse asiassa menee heittämällä. Lohtari taitaa säästellä Lohtari joutuu bensaa. nostamaan. Bensa loppuu, onko näin? Pätkiikö auto? Ei tänään vielä pätkiä, mutta joutuu säästämään, että pääsee vielä maaliin asti. Kyllä. Ja sieltä tulee nyt sitten luultavasti kilpailun voittajana Simo Holm. Viimeisen kierroksen ohituksellaan sieltä maalilinjan yli. Kyllä, jatkuuko matka vielä? Nyt lähtee toiseksi viimeinen kiekko, eli vielä 2 kierrosta maaliin. No mun kello näyttää sitten aivan päin P:tä. Eli se siitä puheesta, jos Lohtari joutuu nyt jo säästelemään bensaa, niin isoissa ongelmissa on mies. Koska tässä nyt on kilpailua jäljellä vielä pari kiekkaa. Iso virhelasku Lohtarilta. Ja riskinotto ei selkeästikään kannattanut. Löi sormille niin sanotusti tämä yritys. Taisi olla taas Lohtarin taktiikka piti. Kyllä. Luultiin jo, että Lohtari pääsee puhtain papereen varikolta, mutta taas kerran kävi niin, että ei mene putkeen, ei. Ja jos oikein kunnolla joutuu hidastelemaan, niin siellä olisi 20 sekunnin päässä Iivonen, mutta veikkaan, että niin paljon ei sentään joudu säästelemään. Ellei bensa lopu kokonaan. Nyt kyllä nousee kyllä ero paljon. Hän vetää jollain 6. vaihteella pintakaasulla. Häviää tälläkin suoraan kuin monta sekuntia. Joo, ei nosta vauhtia edes 200 tuolla takasuoralla. Sieltä tulee kaikki ohi. Vielä Iivosen matka 7 sekuntia, mutta kun vielä pitää kierros päästä. Ja nyt pätkii auto. Varikkokäynti olisi täyskatastrofi tässä vaiheessa. Se tarkoittaa sitä, että putoisi käytännössä melkein tuolta top 5 pois. Nyt mennään oikein hitaasti. Ja siellä on fuelimiksi 2, eli näissä autossa on semmonen fuelimiksi-säätö, jolla voi säätää bensakulutusta ja samalla moottorin teho, että fuelimiksi on täysillä ja silloin bensaa kuluu vähän ja päin pois. Siellä Lammi menee Tuomista ohi, mutta Tuominen kyllä hyökkää vielä varmaan takaisin. Tosi hidasta jostain syystä tähän viimeiseen mutkaan, että onko siellä nyt Iivosella on näköyhteys Lohtariin. Ja Tuomisella taitaa myös bensa olla lopussa. Vai luulekaan, että kisa loppuu? Tuominen pysähtyy. Tuominen parkkeeraa auton, vaikka kisa jatkuu, vai loppuuko bensa sitten siihen? Jatkaa matkaa. Ja siellä Lohtarin tallikaveri Niittymäki taitaa työntää vähän ja Lohtarille vauhtia tässä takasuoralla. Että Takasuoralla kyllä tiimipeliä. No, Niittymäki tosiaan siellä 17 antaa siellä vauhtia miehelle. Iivonen näkee jo, mutta ei taida aivan riittää. Nyt on tiimipeli kyllä huipussaan. Niin. ja siellä Simo Holm tulee maaliin ja voittaa. Tuli jo maaliin ja voitti kilpailun. Kakkossijalla kyllä Lohtari nyt pääsee maaliin ja Iivonen jää 3. Kyllä jännäksi meni. Tosiaan pisaralla pisimmälle tuli tuossa lopussa Lohtarilla tilanne semmonen päälle ja
Tuli kuin tulikin toiseksi, siinä ei kerennyt Iivonen saavuttamaan. 4 sekuntia jäi miesten välistä eroa ja siinä tosiaan Niittymäki jopa työnsi takasuoralla Lohtaria. Tiimityö kunniaan niin sanotusti. Oli tosiaan Tuomisella loppu B. Mutta silti hän ei tipu noin sijaan 13 pidemmälle, koska niin monta autoa jäi kuitenkin kierroksella. Yllättäen monta itse asiassa jäi kierroksella tässä kisassa. Joo, vaan 13 autoa samalla kiekalla. Remeksellä myöskin loppuu B. Viimeisellä kierroksella. Siellä on sitten moni ottanut sen saman, mitä Hakkarainen arpoi, että ottaako 40 vai 35 litraa. Ja moni on sitten ilmeisesti päätynyt siihen 35 litraa. Siellä jo Tuominen kiroaa, että on laskenut bensat väärin. Nyt on mielenkiintoista kuunnella porukan haastatteluita, että mitä siellä sanotaan, koska oli aivan huikea kauden avaus. Ne olisi uskonut huikeaa vääntöä kärjessä, huikeita vääntöä kaikkialla, tapahtumia koko ajan. Ja iso keko autoja maalissa, iso gridi, kaikki meni just niin kuin pidi. Hyvä alkukaudelle. Joo, siinä on tainnut käydä niin, että kun tuo kilpailun vauhti on ollut vähän nopeampaa, mitä kuljettajat ovat alun perin ennakoineet. Eivätkä ole sitten kuitenkaan tuolle uudelle nopeammalle vauhdille laskenut bensoja. Niin siinä on sitten käynyt niin, että kierroksia enemmän, yksi enemmän kuin mitä alun perin on ollut oletus. Ja sinne ne bensat menee. Kyllä vain. Ja otetaan tähän nyt sitten tuloksia. Kilpailun voittaja Simo Holm on ja hänelle huikea suoritus, huikea loppurutistus, törkeä vauhti siinä lopussa. Lohtari ei pystynyt haastamaan, koska bensa oli aivan pisaran pintaan, että ei olisi maaliin päässyt. Olisi ollut hienoa nähdä näiden kahden taistelevan siitä sijasta, mutta nyt kävi näin. Ja kolmanneksi on Teemu Iivonen, 4. Henri Backman, 5. Joni Haagner, 6. Jere Pääkkönen, 7. Juha-Pekka Lammi, 8. Antti Pihlaja, 9. Mika Hautamäki, 10. Joni Hakkarainen, 11. Joni Rossinen, 12. Antti Tuominen jäi kierroksella, koska bensa loppu, 13. Teppo Remes, 14. Sami Sallinen, 15. Teemu Toikka, 16. Joonas Hartikainen, 17. Mikko Niittymäki, 18. Tero Dahlberg, 19. Akseli Salmi, 20. Tomi Ojala, 21. Pertti Uppala, Uppalalle pitkästä aikaa myös pisteitä, hienoa, 22. Ari Alamutka, 23. Petteri Kantokari, 24. Jari Kokkola ja viimeisessä pistesijassa kiinni Jere Vikki. Ja sitten muita, Kai Törmänen 26. Ja tästä luetellaan sitten vapaasti vielä muita maaliin päässeitä. Tomi Mäkinen, Matti Höylä ja Marko Penttinen näyttää siellä sitten 8 kierrosta jääneenä olevan. Ja sitten keskeyttäneitä Teemu Rytsy, Martti Pietilä, Christian Lindroth, Eero Vuorenmaa, Juho Saravo, Iikka Tiihonen, Simo Leppänen, Jani Petäjäniemi, Iiro Solman, Mikko Niemi, Tero Tiainen, Teemu Lappalainen, Henri Salmeen ja Miikka Peltola. Ja tosiaan, nyt näyttää siltä, että meille tänne myös näitä haasteltavia on tullut. Otetaan tuosta vaikka kilpailussa pitkään johtanut ja hyvin vahvalta pitkään näyttänyt